Peli säilyy edelleen näin 4-1. Ja sitten on vielä pelin ulkopuolella. Aikamoinen mähinä käynnissä. Ja tämä on läpi illan ollut kyllä nahistelua, joten nämä nyrkkihipat ja pienimuotoiset hanskahipat, niin ne olivat vain ajan kysymys. Ja nyt lähtee sieltä sitten sekä Hietanen että Huhtanen pihalle ottamaan kylmää suihkua. Ja nyt tietysti toivotaan, että saadaan tämä viimeinen 21,1 sekuntia vietyä loppuun ilman sen suurempia hämminkejä. Markus Häkeström, ottelun toinen linjatuomari, käy siellä saattajan roolissa viemässä molemmat ominaan vai pukuhuoneisiinsa. Tuskipa tuolla nyt enää kaukalon ulkopuolella tarvitsee mähistä.